Näin ollaan 2010 talvikauden naisten pronssimatsissa. UFO vastaan Atletico. Parkkerina. Oi! Jäi Raakel siirtelemään. Taas Viina. Ja oi! Hieno pyykki. Nyt ei riittänyt. Oi, Maija kävi taas korkealla. Pelissä on jo. No se oli ainakin ihan selkeä maali. Ja se on silloin. Ja näin! Ja vaihdossa ja Ufolla 3. Ja siellä markkerikatko, mahtava Maija Leino. Saatiin isommat metrit aloituspelissä ja markkerikatko Raakel Sarjola. Ja apsi pimeälle Maijalle ja näppärä yhden käden kiinniotto. Nähdäänkö legendaarinen Maijan skupa. Puolustuksella, mutta miespuolustuksella Atletico jatkaa. Tiina heittää apsin ja Riitta poimii. Kylmä. Tumppi Sonjalle, pimeälle Maijalle. Kiekko Riitalle ja nyt kun Anniksen koppi tulee pimeälle. Ja pronssimitali on Tampereella. Mahtavaa. Tampereelle Riittasella apsi menee perille ja Anna-Mari tekee. Ufon kiekko voittaa 15-7. Kyseessä Ufon naisten ensimmäinen hallimita.